Joo. Katoit, onko tää oikein tää pankkitunnus, ottaa asento siihen, sanoo oma nimi. Ja alokas Voutilainen tekee mitä? Herra alikersantti, alokas Voutilainen ilmoittautuu palvelukseen. Onko alokas Voutilainen humalassa? Mitä vittua mä sanon? Ei, mä käytän vaan huumeita! Jas. Onko sulla messissä dullaa? Epe vitusti bänkki, mulla ranteessa on Casio. Tonnin petsi pelaan aseputkan kasinoon. Spallit hyvä matka, 9 koko tuutte konahtaa. Missä ne heikit on? Sale Makkosen kämpällä 762 tähdetään päähän. Ilman passarin vaunuja jo elämää. KVP pusikossa makaan selällä. Vapaa-aika alkoi panen sotku mummoi. Hiihtämällä ampumaan radalle pum pum boy. Onpa vitun paha mennä kesäkuussa leireille. Omistan se perseille. Oltais tuhkasen kaavoitu alaspadei. Se kävi tikiks hälyt silloin muija fanei. Herra kokeilas ne huutaa sil sängys hies. Panee niin paljon nimikin on sänkymi. Erottelin kirkkosta ennen ku oli intis. 4 tonnia Cooperissa on käynyt muijas pimpis. Joni on Jukalaki, Joni on tuhkanen. Joni on tosvainen, Joni on saininen. Mä oon reservis aamuja teille. Aamuja ko etit. Reservissä tavataan komppania. Sä oot metäs, mä korkan champagnea. Epe vitusti bänkki, mulla ranteessa on Casio. Tonnin petsi pelaan aseputkan kasinoon. Spallit